Oppitunti 1. Riisikulhon paljastus. Kasvisriisikulho. Rakastan riisikulhoja. Onko muita ruokia, joista nautit riisin kanssa? Yhdistän sen usein grillattujen vihannesten kanssa. Lisätäänkö myös proteiinilähdettä? Pidän parempana soijassa ja inkiväärissä marinoitua tofua. Oletko kokeillut tempehiä mausteisella lasiteella? Kokeilin sitä kerran ja nautin tekstuurista. Vaihteletko jyviä valkoisen riisin ulkopuolelle? Käytän ruskeaa riisiä ja joskus lyhytjyväistä ohraa. Muuttaako viljavalinta makua paljon? Eri jyvät muuttavat rakennetta ja ravintoarvoa. Valmistatko kastikkeita tyhjästä useimmiten? Teen yksinkertaisia kastikkeita sitrushedelmillä ja seesamiöljyllä. Sisältätkö fermentoituja ruokia syvyyden vuoksi? Lisään kimchiä tai suolakurkkua satunnaisesti. Keitätkö riisiä? Riisinkeittimessä tai liedellä? Käytän riisinkeitintä johdonmukaisten tulosten saamiseksi. Huuhteletko riisiä ennen ruoanlaittoa? Huuhtelen aina ylimääräisen tärkkelyksen poistamiseksi. Maustatko riisiä, kun se kypsyy? Lisään joskus laakerin lehteä tai tilkkaetikkaa. Päällystätkö kulhoja tuoreilla yrtteillä? Tuore korianteri ja ruohosipuli kirkastavat ruokaa. Pidätkö esitystä tärkeänä YouTubelle? Esitys houkuttelee katsojia ja viestii huolenpitoa. Kuvaatko yläkuvia selkeyden vuoksi? Yläkuvat näyttävät kerrokset ja tekstuurit hyvin. Keskusteletko ravinnosta yleisöllesi? Ravitsemusvinkit tuovat sisältöön koulutusarvoa. Pitävätkö katsojat mieluummin nopeita reseptejä vai pitkiä kertomuksia? Monet suosivat ytimekkäitä reseptejä selkeillä vaiheilla. Käytätkö vaikuttajatrendejä reseptien inspiroimiseen? Trendikkäät maut voivat lisätä sitoutumista dramaattisesti. Voisiko tämä lähestymistapa tuntua joskus epäaidolta? Se voi, jos trendit ohittavat henkilökohtaisen maun. Kuinka tasapainotat trendikkyyttä ja aitoutta? Mukautan trendit tyyliini ja selitän valintoja. Luuletko, että kiistely voi lisätä näkemyksiä? Kiista voi herättää kiinnostusta, mutta voi vahingoittaa luottamusta. Olisiko kiistely perinteisistä ja nykyaikaisista resepteistä kiistanalaista? Keskustelut aitoudesta aiheuttavat usein kiivasta keskustelua. Sisällytkö kulttuurisen kontekstin ruokia esitellessäsi? Konteksti osoittaa kunnioitusta ja syventää yleisön ymmärrystä. Oletko koskaan kohdannut vastarintaa fuusioreseptin suhteen? Kerran fuusioruoka järkytti puristeja kommenteissa. Miten vastasit kritiikkiin? Selitin inspiraatiota ja kutsuin vuoropuheluun kunnioittavasti. Rauhoittiko tämä vastaus kiistoja? Se vähensi vihamielisyyttä ja johti rakentavaan vaihtoon. Kannustatko katsojia kokeilemaan muunnelmia? Kannustan kokeiluun selkeällä ohjauksella. Näytätkö korvikkeita rajoitetuille ruokavalioille? Esitän gluteenittomia ja vähän natriumia sisältäviä vaihtoehtoja. Keskusteletko ostosvinkkeistä ja budjetoinnista? Budjettineuvonta tekee resepteistä useamman katsojan saatavilla. Annatko ajoitus- ja valmisteluarvioita?
Aika-arviot auttavat katsojia suunnittelemaan tehokkaasti. Sisällytkö segmentin veitsitaidoista? Puukon perustaidot lisäävät turvallisuutta ja tehokkuutta. Esitteletkö marinointitekniikoita? Näytän kuinka marinoida maksimaalisen maun saavuttamiseksi minimaalisessa ajassa. Ehdotatko aterian valmisteluvaihtoehtoja kiireisille oppijoille? Aterian valmistelu luo johdonmukaisuutta kieli- ja ruoanlaittokäytännöille. Yhdistätkö reseptivaiheet sanaston selityksiin? Sanaston kartoitus auttaa kielen oppimista luonnollisesti. Luotko oppijoille kuvatekstejä näytöllä? Kuvatekstit vahvistavat ymmärrystä ja ääntämistä. Suositteletko keittiövälineitä, jotka ovat tärkeimpiä? Terävä veitsi ja hyvä pannu tekevät suuren eron. Opetatko pinnoitusvinkkejä visuaaliseen vetovoimaan? Yksinkertaiset sommittelusäännöt parantavat katsojan käsitystä. Keskusteletko elintarvikkeiden turvallisuudesta ja varastoinnista? Elintarviketurvallisuus on välttämätöntä, eikä sitä pidä unohtaa. Kutsutko vieraskokkeja tai paikallisia kokkeja? Vieraiden esiintymiset tuovat tuoreita näkökulmia ja uskottavuutta. Otatko kestävän kehityksen huomioon ainesosia valitessasi? Kestävät valinnat ovat yhdenmukaisia kasvavien katsoja-arvojen kanssa. Ehdotatko kausiluonteisia vihanneksia riisikulhoon? Kausiluonteiset ainesosat tarjoavat huippumaun ja alhaisemmat kustannukset. Selitätkö umamin ja sen roolin maussa? Umami lisää tyytyväisyyttä ja tasapainottaa kulhoa. Suositteletko fermentoitua misoa umamille? Miso lisää syvyyttä ja hyödyllisiä probiootteja. Mallinnatko askeleelta mise en place? Mise en place virtaviivaistaa ruoanlaittoa ja vähentää stressiä. Näytätkö kylmiä ja kuumia kokoonpanovaihtoehtoja? Molemmat kokoonpanomenetelmät sopivat erilaisiin ilmastoihin ja mieltymyksiin. Sisältätkö vähäkalorisen tai hemmottelevan version? Vaihtoehtojen tarjoaminen täyttää erilaiset yleisötavoitteet. Käsitteletkö allergioita ja ristikontaminaatiota? Selkeät allergiatiedot suojaavat haavoittuvia katsojia. Annatko likimääräisen kalorimäärän? Kaloriarviot auttavat katsojia ruokavalion suunnittelussa. Luotko tulostettavia reseptikortteja tilaajille? Tulostettavat kortit lisäävät käytettävyyttä ja säilyvyyttä. Teetkö makutestejä kameralla? Makutestit lisäävät aitoutta ja katsojan luottamusta. Pyydätkö katsojia kirjoittamaan versioitaan? Katsojien lähetykset edistävät sitoutumista ja yhteisöä. Vastaatko kommentteihin rakentaaksesi raporttia? Oikea-aikaiset vastaukset luovat uskollisen yleisöpohjan. Suoritatko kyselyjä tulevien reseptien valitsemiseksi? Kyselyt antavat katsojille mahdollisuuden ja ohjaavat sisältöstrategiaa. Optimoitko pikkukuvia napsautusten houkuttelemiseksi? Pikkukuvien on oltava rehellisiä ja visuaalisesti silmiinpistäviä. Tasapainotatko viihdyttäviä ja opettavaisia elementtejä? Tasapainoinen lähestymistapa ylläpitää pitkäaikaista katsojamäärää. Sisällytäänkö lyhyitä kulttuurihistoriallisia segmenttejä? Lyhyet historiat rikastuttavat reseptin kertomusta. Opetatko kohteliasta ruokasanaa muodollisiin olosuhteisiin?
Muodolliset sanat auttavat oppijoita sosiaalisissa ja ammatillisissa yhteyksissä. Suositteletko juomien yhdistämistä riisikulhoon? Tee tai kevyt kivennäisvesi täydentää makuja yksinkertaisesti. Keskusteletko nopeiden suolakurkkujen käymisestä kotona? Nopeat suolakurkut parantavat rakennetta ja antavat happamuutta. Annatko vinkkejä riisin turvalliseen lämmittämiseen? Oikea uudelleenlämmitys estää bakteerien kasvua ja säilyttää tekstuurin. Selitätkö kuinka luoda tasapainoisia makroravinteita? Tasapainoiset kulhot tukevat energiaa ja pitkäaikaista terveyttä. Sisältätkö päätösegmentin, jossa on heijastus? Pohdinta vahvistaa sekä kulinaarista tekniikkaa että kielten oppimista. Luuletko, että pieni kiista aitoudesta auttaa tavoittamaan? Se voi herättää huomiota, mutta sitä on käsiteltävä kunnioittavasti. Ehdotatko tapoja mukauttaa kulho globaaleihin makuihin? Ehdotan maustetasoja ja mausteen vaihtoja maun mukaan. Uskotko, että suora ruoanlaittovirta voi olla riskialtista? Suoratoistot lisäävät välittömyyttä, mutta vähentävät hallintaa. Laaditko varmuuskopiosuunnitelman teknisiin ongelmiin? Varmuuskopiointi varmistaa jatkuvuuden ja säilyttää yleisön luottamuksen. Aiotko ansaita rahaa sponsoroinnin tai kurssien kautta? Kaupallistamisen tulisi olla linjassa arvon ja avoimuuden kanssa. Aiotko opettaa lyhyitä kieliharjoituksia ruoanlaiton aikana? Vaiheisiin integroidut kieliharjoitukset vahvistavat oppimista luonnollisesti. Edistätkö tietoista syömistä osana oppituntia? Tietoinen syöminen yhdistää ruoan, kielen ja hyvinvoinnin. Tarjoatko ladattavan sanastoluettelon? Luettelo tukee tarkistamista ja lisää säilyvyyttä. Vertaatko klassista reseptiä moderniin käänteeseen? Vertailu korostaa evoluutiota ja herättää keskustelua. Kannustatko kunnioittavaa keskustelua aitoudesta? Kunnioittava keskustelu kouluttaa vieraantumatta katsojia. Sisältätkö tilaajille toimintakehotuksen? Toimintakehotusten tulisi olla kohteliaita ja arvopohjaisia. Pidätkö lauseita lyhyinä ja muodollisina oppijoille? Lyhyet, muodolliset lauseet auttavat selkeyttä ja ymmärrystä. Aiotko julkaista segmenttejä sarjana jatkuvaa sitoutumista varten? Sarja rakentaa ennakointia ja tasaista oppimisen edistymistä. Päätätkö jakson selkeällä yhteenvedolla? Yhteenveto vahvistaa keskeisiä ruoanlaitto- ja kielikohtia. Muistutatko katsojia tykkäämään ja tilaamaan kunnioittavasti? Muistutusten tulisi olla lempeitä ja korostaa yhteisön etuja. Aiotko testata uusia reseptivaihtoehtoja kuukausittain? Kuukausittainen testaus pitää sisällön tuoreena ja datapohjaisena. Kutsutko ravitsemusterapeutit satunnaiseen asiantuntija-apuun? Asiantuntijoiden panos vahvistaa uskottavuutta ja koulutusarvoa. Aiotko analysoida analytiikkaa sisällön tarkentamiseksi? Analytiikka antaa tietoa päätöksistä ja optimoi yleisön kasvun. Harkitsetko yhteistyötä kieltenopettajien kanssa? Yhteistyö syventää kunkin jakson opetussuunnittelua. Jatkatko muotoilun ja tahdin kokeilemista? Kokeilu paljastaa, mikä parhaiten palvelee oppijoita ja katsojia.
Luuletko, että vihannesriisikulhosta voi tulla tunnusruoka? Allekirjoitusastia voi määritellä kanavan ja luoda tuotemerkin tunnettuutta. Onko sinulla viimeinen vinkki katsojille, jotka kokeilevat reseptiä? Aloita yksinkertaisesti, maista usein ja sopeudu rohkeasti. Aloita yksinkertaisesti, kunnioita ainesosia ja jaa versiosi kanssamme. Oppitunti 2. Perusluettelo. Ehdottomasti teen listan välipaloista ja muista välttämättömistä asioista tänään. Suunnitelmalla varmistetaan, että olemme hyvin valmistautuneita. Minkä tyyppisiä välipaloja pidät mieluummin matkoilla? Pidän parempana ravitsevia välipaloja, jotka on helppo syödä. Pähkinät ja kuivatut hedelmät tarjoavat kestävää energiaa. Tuoreet hedelmät voivat tuntua virkistäviltä ja kosteuttavilta. Lisään omenoita ja banaaneja lajikkeen vuoksi. Haluaisin proteiinipatukkoja kestävän vahvuuden takaamiseksi. Valitsen patukat, joissa on tasapainoisia ravintoaineita ja vähän sokeria. Terveelliset voileivät toimivat nopeisiin aterioihin. Valmistan voileipiä täysjyväleivällä ja vähärasvaisella proteiinilla. Älä unohda ruokavalion rajoitusten vaihtoehtoja. Aion sisällyttää gluteenittomat ja kasvisruokavalinnat. Nesteytys on välttämätöntä pitkien matkojen aikana. Pakkaan uudelleen käytettävät vesipullot ja elektrolyyttitabletit. Kannettavat astiat ja lautasliinat ovat hyödyllisiä. Tuon ruostumattomasta teräksestä valmistetut ruokailuvälineet ja kangaslautasliinat. Sisällytätkö pienen jäähdyttimen pilaantuville esineille? Kompaktijäähdytin pitää maitotuotteet ja salaatit tuoreina. Harkitse tuoksuvien kosteuspyyhkeiden pakkaamista puhtauden vuoksi. Märkäpyyhkeet virkistävät meitä pysähdysten aikana tiellä. Käsien desinfiointiaine suojaa bakteereilta. Aion sisällyttää alkoholipohjaisen desinfiointiaineen ja antiseptisen suihkeen. Pieni ensiapupakkaus on välttämätön turvallisuuden kannalta. Kokoon laastarit, siteet, antiseptiset ja kivunlievitykset. Älä unohda lääkkeitä ja allergiatarvikkeita. Pakkaan kaikki määrätyt lääkkeet ja antihistamiinit. Virtapankki estää puhelimen akun rasituksen. Lataan suuren kapasiteetin virtapankin ennen lähtöä. Kannettavat kameroiden laturit ovat hyödyllisiä. Tuon ylimääräisiä kameraparistoja ja laturin. Liitä mukaan kompakti taskulamppu tai ajovalaisin. Pieni LED-taskulamppu auttaa heikossa valaistuksessa. Moni työkalu voi ratkaista odottamattomia ongelmia. Pakkaan matkakokoisen monitoimityökalun olennaisilla toiminnoilla. Kartat ja tulostetut ohjeet ovat hyödyllisiä offline-tilassa. Tulostan paperikartan ja tallennan offline-kartat puhelimeeni. Vararahat ja paikallinen valuutta auttavat syrjäisillä alueilla. Käytän käteistä ja kortteja joustavuuden vuoksi. Matkasateenvarjo ja vedenpitävä kerros suojaavat sateelta. Mukana on kevyt, vedenpitävä takki ja kompakti sateenvarjo. Mukavat, ylimääräiset sukat voivat estää rakkuloita. Lisään luetteloon ylimääräisiä hengittäviä sukkia. Matkatyyny parantaa lepoa pitkien ajojen aikana. Tuon puhallettavan niskatyynyn mukavuuden vuoksi. Korvatulpat ja silmänaamio auttavat rauhallista unta. Pakkaan molemmat tukemaan laadukasta lepoa
tuntemattomissa paikoissa. Sisältätkö pienen ompelusarjan nopeaan korjaukseen? Mukana on kompakti ompelupaketti, jossa on lanka ja neulat. Muistio ja kynä mahdollistavat nopeat muistiinpanot ja päiväkirjan. Tuon kestävän muistikirjan ja kynäsarjan. Kompakti kiikari voi parantaa luonnon maisemaa. Pakkaan kevyet kiikarit villieläimiä ja näkymiä varten. Roskapussit auttavat pitämään ajoneuvon siistinä. Aion sisällyttää pienet ja suuret uudelleen suljettavat pussit jätettä ja varastointia varten. Harkitse ympäristöystävällisiä pakkauksia jätteen vähentämiseksi. Valitsen uudelleen käytettävät astiat ja vältän kertakäyttöisiä muoveja. Pieni hygieniapakkaus tukee henkilökohtaista hoitoa. Mukana on hammasharjat, hammastahna ja matkakokoiset hygieniatuotteet. Aurinkovoide ja hyönteiskarkotin ovat tärkeitä lähellä rannikkoa. Valitsen laajakirjoisia aurinkovoidetta ja DEET-vapaita hylkiviä vaihtoehtoja. Kompakti huopa lisää lämpöä viileinä iltoina. Tuon ohuen eristävän matkapeitto mukavuuden takaamiseksi. Kartta paikallisista hätäpalveluista voi olla rauhoittava. Huomautan hätänumeroita ja läheisiä lääkärikeskuksia. Laaditko tarkistuslistan tuotteiden tarkistamiseksi ennen lähtöämme? Luon yksityiskohtaisen tarkistuslistan ja merkitsen kohteet pakatessani. Tarkistuslistan jakaminen auttaa meitä koordinoimaan vastuuta. Jaan tarkistuslistan ja annan kohteita jokaiselle meistä. Välipalojen ja välttämättömien asioiden suunnittelu voi vähentää matkan stressiä. Huolellinen valmistelu antaa meille mahdollisuuden nauttia matkasta täysin. Suunnitteletko myös erityisiä herkkuja tai hemmotteluja? Aion sisällyttää pienen valikoiman hemmottelevia välipaloja juhlaan. Vaatimaton herkku voi nostaa mielialaa ilman ylimääräistä. Tasapainotan herkut terveellisiin hyvinvointivaihtoehtoihin. Pitäisikö meidän kartoittaa autotilaa ja säilytysvaihtoehtoja varten? Mittaan tavaratilan ja suunnittelen kompaktin pakkausasettelun. Tehokas pakkaus vähentää pysäkkien uudelleenjärjestelyyn kuluvaa aikaa. Käytän pakkauskuutioita ja merkittyjä astioita varusteiden järjestämiseen. Varmistatko, että kaikki pilaantuvat tavarat säilytetään turvallisesti? Laitan pilaantuvat tuotteet eristettyihin astioihin, joissa on jääpakkauksia. Yksinkertainen ateriasuunnitelma rajoittaa päätöksentekoväsymystä tiellä. Laadin jokaiselle päivälle ateriasuunnitelman joustavilla vaihtoehdoilla. Yhteiset välipalat kannustavat yhteiseen nautintoon matkan aikana. Valitsen jaettavat kulhot ja pienet lautaset jakamisen edistämiseksi. Laaditko lyhyen luettelon paikallisista herkuista maistettavaksi? Tutkin paikallisia erikoisuuksia ja merkitsen ne valinnaisiksi pysäkkeiksi. Paikallisten ruokien näytteenotto voi olla kulttuurinen ja kielellinen harjoitus. Makujen ääneen kuvaaminen tukee käytännön kieliharjoittelua. Sisällytäänkö myös saniteettipussit käytettyihin kudoksiin ja kertakäyttöön? Pakkaan biohajoavat pussit vastuullisesti hävitettäväksi. Hätäyhteystietojen tulee olla saatavilla ja näkyvissä. Laitan painetun kosketusarkin hansikaslokeroon. Tarkistatko kaikkien kulutustarvikkeiden viimeiset käyttöpäivämäärät? Tarkistan päivämäärät ja hylkään kyseenalaiset kohteet. Pieni liesi tai kannettava vedenkeitin voi auttaa lämpimissä juomissa.
Sisällytän pienikokoisen uunin vain, jos se on sallittu suunnitelluilla paikoilla. Turvatoimenpiteet ohjaavat minkä tahansa keittolaitteen käyttöä. Kannan pienen sammuttimen ja noudatan paikallisia määräyksiä. Valmistatko etikettejä säiliöille allergioiden tunnistamiseksi? Merkitsen kaikki ruoka-astiat ainesosilla ja mahdollisilla allergeeneilla. Selkeät etiketit suojaavat terveyttä ja tukevat jaettuja aterioita. Varaatko pienen rahaston odottamattomiin ostoksiin? Vararahasto helpottaa odottamattomia tarpeita matkan aikana. Varaan vaatimattoman hätäbudjetin ja pidän kirjaa. Pitäisikö meidän valmistaa kompaktiviihdepussi lepoihin? Pakkaan pienen laukun, jossa on kortteja, matkapelejä ja romaania. Ryhmätoiminta voi syventää keskustelua ja kielenkäyttöä. Suunnittelen lyhyitä kielipelejä pelattaviksi pysähdysten aikana. Vahvistatko jäähdytysaineiden saatavuuden majoituksissamme? Soitan etukäteen ja vahvistan jäähdytys- ja säilytysvaihtoehdot. Viestintä isäntien kanssa estää viime hetken yllätykset. Lähetän tiiviin viestin vahvistaakseni saapumisaikamme ja tarpeemme. Järjestätkö puhtaat säilytysastiat jäännöksille? Tuon ilmatiiviit astiat jäämien säilyttämiseksi turvallisesti. Kaikkien kohteiden lopputarkastus ennen lähtöä varmistaa valmiuden. Suoritan täydellisen tarkastuksen tarkistuslistan avulla ja vahvistan valmistumisen. Oppitunti 3. Kahvivalinnat ja kulttuuri. Cappuccinoa ja lattea. Menen cappuccinon kanssa, entä sinä? Valitsen latten sen sileän tekstuurin vuoksi. Mistä nautit eniten latteesta? Nautin kermaisesta maidosta ja hienovaraisesta espressomausta. Mikä vetoaa sinuun cappuccinossa? Pidän enemmän tasapainoisesta vaahdosta ja vahvemmasta kahvin läsnäolosta. Harkitsetko maitovaihtoehtoja tilatessasi? Pyydän usein kauramaitoa maun ja kestävyyden vuoksi. Muuttaako maidon valinta kahvin luonnetta? Se muuttaa suutuntumaa ja joskus havaittua makeutta. Oletko huomannut suuntauksen kohti käsityökahviloita? Käsityökahvilat korostavat alkuperää, paahtoa ja panimokäsityötä. Vaikuttavatko kolmannen aallon kahvilat valtavirran makuun? He ovat suosineet yhden alkuperän papuja ja tarkkaa panimoa. Vaikuttavatko tällaiset suuntaukset naapurikahviloiden hintoihin? Hinnan korotukset seuraavat usein korkeampaa laatua ja erikoispainopistettä. Voisiko korkeammat hinnat rajoittaa korkealaatuisen kahvin saatavuutta? Se voisi luoda eriarvoisuutta jokapäiväisissä kulttuurikokemuksissa. Onko kiistanalaista periä palkkioita yksinkertaisista juomista? Hinnoittelukeskusteluihin liittyy arvo, työvoima ja toimitusketjun tekijöitä. Tutkitko papujen alkuperää ennen ostamista? Luen joskus paahtomuistiinpanoja ymmärtääkseni makuodotuksia. Vaikuttaako papujen alkuperä eettisiin huolenaiheisiin, kuten reiluun kauppaan? Alkuperä vaikuttaa sosiaaliseen vastuuseen ja viljelijöiden toimeentuloon. Pitäisikö kuluttajien etusijalle eettisesti hankittu kahvi? Eettinen hankinta tukee kestävää maataloutta ja oikeudenmukaisia palkkoja.
Voivatko kuluttajat tarkistaa tuotemerkkien eettiset väitteet? Verifiointi edellyttää sertifiointeja ja läpinäkyviä toimitusketjuja. Onko kahvilan tunnelma osa sitä, miksi ihmiset valitsevat cappuccinot? Tunnelma parantaa sosiaalista ja aistinvaraista kahvikokemusta. Onko latte-taiteella ja esityksellä merkitystä nykyasiakkaalle? Visuaalinen käsityö voi merkitä taitoa ja lisätä havaittua arvoa. Onko latte-taide mielekäs taito vai vain koristeellinen? Se on sekä esteettinen taito että merkki parista koulutuksesta. Voisiko pakkomielle esitykseen häiritä makua? Ulkonäön liiallinen korostaminen voi joskus peittää huonon poiston. Haluatko vahvemman tai miedomman espressopohjan? Pidän parempana miedompaa espressoa, joka sekoittuu hyvin maitoon. Sopivatko cappuccinot paremmin aamiaiseen? Cappuccinot sopivat hyvin aamuleivonnaisten ja kevyiden aterioiden kanssa. Ovatko lattit mukautuvampia päiväjuomina? Lattit sopivat laajennettuihin keskusteluihin ja rentoihin työistuntoihin. Pitäisikö kahvikulttuurin kunnioittaa yksilön mieltymyksiä avoimesti? Preferenssien kunnioittaminen edistää osallistavia ja monipuolisia kahvitiloja. Onko kahvityyleillä kulttuurista merkitystä maailmanlaajuisesti? Kahvirituaalit heijastavat historiaa, aluetta ja sosiaalisia tapoja. Onko espressokulttuuri ja suodatin kahvikulttuuri joskus ristiriidassa? Ne korostavat erilaisia arvoja, voimakkuus vs. selkeys. Voisiko tästä törmäyksestä tulla polarisoiva keskustelu harrastajien keskuudessa? Kiihkeitä keskusteluja esiintyy, mutta ne lisäävät usein uteliaisuutta ja innovaatioita. Tuomitaanko pikakahvi ja erikoiskahvi epäoikeudenmukaisesti? Pikakahvi saa leimautumista tarjoilun mukavuudesta ja saatavuudesta huolimatta. Pitäisikö mukavuus tunnustaa oikeutetuksi valinnaksi? Mukavuus tukee kiireistä elämää ja voi olla käytännöllinen vaihtoehto. Luuletko, että sosiaalinen media on hypännyt tiettyjä kahvitrendejä? Sosiaaliset alustat vahvistavat estetiikkaa ja luovat nopeita suuntauksia. Voiko huip johtaa kestämättömiin villityksiin kahvin kulutuksessa? Villitykset voivat aiheuttaa jätettä ja lyhytaikaisia syöttöpaineita. Onko kestävyys nykyään kiireellinen huolenaihe kahviloille? Monet kahvilat ottavat käyttöön kompostoinnin, kierrätyksen ja eettisen hankinnan. Hyväksyvätkö asiakkaat hieman korkeammat hinnat vihreille käytännöille? Jotkut tulevat, jos avoimuus ja arvo liittyvät kustannuksiin. Uskotko, että barista koulutukseen tulisi sisältyä etiikan koulutus? Eettinen koulutus vahvistaisi alan standardeja ja vastuullisuutta. Voisiko kiistaa syntyä kahvibrändien julkisten suosituksista? Julkkisiteet voivat hämärtää todelliset hankinta- ja markkinointimotiivit. Pitäisikö vaikuttajien paljastaa sponsoroinnit kahviloita mainostettaessa? Täysi julkistaminen ylläpitää luottamusta ja noudattaa määräyksiä. Voiko lattekulttuuri olla foorumi kielten oppimissisällölle? Kahvilat tarjoavat tosielämän asetukset keskusteluharjoitteluun. Olisiko lyhyet vuoropuhelut kahviloissa hyödyttäviä englannin oppijoita? Käytännön vuoropuhelut mallintavat luonnollista vuorovaikutusta ja sanastoa. Pitäisikö tällaisiin oppitunteihin sisältyä tilaus, pieni keskustelu ja maksulauseet?
Nämä lauseet ovat välttämättömiä reaalimaailman osaamiselle ja luottamukselle. Onko etiketti tärkeä kahvia tilattaessa eri maissa? Etiketti vaihtelee ja vaatii kulttuurista herkkyyttä ja havainnointia. Aiheuttavatko vinkit sekaannusta kansainvälisille vierailijoille? Tippausnormit eroavat suuresti ja voivat johtaa hankaliin hetkiin. Pitäisikö kahviloiden antaa turisteille selkeää ohjausta vinkistä? Selkeät opasteet tai henkilöstön ohjaus vähentäisi epävarmuutta ja stressiä. Voisiko cappuccino vs latte keskustelu herättää laajempia sosiaalisia kommentteja? Se voi heijastaa luokkaa, makua ja pääsyteemoja kaupunkikulttuurissa. Onko maitopohjaisten juomien valinnassa terveysnäkökohtia? Maito lisää kaloreita ja laktoosia, mikä voi vaikuttaa ruokavaliovalintoihin. Pitäisikö kahviloiden tarjota ravintotietoja juomilleen? Ravitsemuksellinen läpinäkyvyys mahdollistaa tietoiset kuluttajien päätökset. Tulevatko vähentyneistä sokerivaihtoehdoista enemmän valtavirtaa kahviloissa? Matalamman sokerin ja räätälöityjen vaihtoehtojen kysyntä kasvaa. Luuletko, että erikoiskahvi integroi pian enemmän tekniikkaa? Automaatio- ja tarkkuustyökalut sekoittavat todennäköisesti käsityön johdonmukaisuuteen. Voisiko automaatio vähentää baristan luovaa roolia? Automaatio voi standardoida laatua ja muuttaa käsityöläisen ilmaisua. Onko tilaa sekä huipputeknologialle että ihmiskeskeisille kahvikokemuksille? Monet kuluttajat arvostavat molempia kontekstista ja mieltymyksistä riippuen. Pitäisikö kahviloiden yhteisötapahtumien edistää muutakin kuin kahvimyyntiä? Yhteisötapahtumat voivat edistää oppimista, kulttuuria ja paikallisia verkostoja. Voisiko kahviloista tulla kielenvaihtotapaamisten keskuksia? Ne ovat luonnollisia paikkoja epäviralliseen harjoitteluun ja kulttuurivaihtoon. Houkuttelevatko kahvisanastotunnit kielen oppijoita verkossa? Kahviaiheiset oppitunnit yhdistävät kiinnostuksen ja käytännön soveltamisen. Pitäisikö sisällöntuottajien olla tietoisia kulttuurisesta omaksumisesta kahvisisällössä? Mindfulness estää vääristelyn esittämisen ja kunnioittaa lähdeyhteisöjä. Onko kiistanalaista merkitä tiettyjä kahvityylejä ylivoimaisiksi? Makuhierarkiat voivat vieraannuttaa ja hylätä erilaisia käytäntöjä. Kuinka sisältö voi pysyä hyyteltynä, mutta kulttuurisesti kunnioittavana? Elävä esitys, jossa on tosiasiallinen konteksti ja kunnioitus, houkuttelee katsojia. Tilaatko nyt cappuccinon verrattaaksesi latteeni? Teen, ja voimme harjoitella lauseiden tilaamista ja kohteliasta vuoropuhelua. Maksan molemmista ja voimme keskustella makueroista siemaillessamme.